No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämänkertaisessa videossa esittelen minun pääsääntöisesti käytössä olevan telttani, eli Hellsport Ringstead 2 Pro. Hellsport Ringstead 2 Pro on Hellsportin kevein ja pienin 4 vuoden ajan teltta, eli soveltuu hyvin ympärivuotiseen käyttöön. Ja teltta painaa ainoastaan 2,22 kiloa ja pakkautuu aika näppärään pakettiin. Toki paketti on jo sen verran iso, että en enää lähtisi pakkaamaan ainakaan pienempään reppuun telttaa, vaan teltta joutuu pakkaamaan rinka ulkopuolelle jo, missä toki kulkee oikein näppärästi. Ringstead 2 Pro on tosi helppo pystyttää. Eli alkuun vaan kiilataan tuo teltan etuosa maahan, jonka jälkeen kasataan sitten kaaret. Ja Hellsportin teltoissa on värikoodatut kaaritunnelit, eli teltan ja kaaritunnelin alaosasta löytyy merkkitäki, että minkä värinen kaari sinne laitetaan. Kaari pujotetaan tunneliin, jonka jälkeen se kiristetään tuohon telttaan niin, että se on napakasti kiinni. Ensinnä etupää, jonka jälkeen jalakopää. Sen jälkeen ei muuta kuin vedetään vaan teltta pystyyn ja kiilataan maahan kiinni, jonka jälkeen lähdetään vaan kiinnittämään teltan kulmat maahan ja sitten myrskynarut. Teltta pysyy toki pystyssä pelkästään kun kiinnitetään takaa ja edestä, mutta teltta kannattaa kyllä aina minusta pystyttää niin kuin pahimman sään mukaan, että pystytetään kunnolla, laitetaan myrskynarut paikoilleen, laitetaan maahan kiinni, että jos yöllä sattuukin tulemaan se huono keli tai päivällä, niin ei tarvitse enää sitten lähteä väsyneenä laittelemaan sitä telttaa kunnolla maahan kiinni, vaan varustaudutaan siihen sitten kunnolla. Tämä kun on 2 hengen teltta, niin siitä löytyy molemmille oviaukot, eli molemmille käyttäjille, sekä löytyy sitten pienet apsidit molemmille. Ja apsidit on kyllä sen verran pieniä, että siellä ei juuri kyllä ainakaan isoa reppua pysty säilyttämään tai rinkkaa. Mutta kengät, kaikkia pientä tavaraa siellä hyvin mahtuu kyllä säilyttämään molemmat käyttäjät. Sisäteltan korkeus on 95 senttiä ja sinne tämmönen pitkä huiskea vajaa 170 senttinen mahtuu jo istumaan patjankin päälle. Että teltassa pystyy ja on ihan mukava viettää aikaakin sitten jo. Että se ei ole ihan semmonen pieni, matala, ahdas, vaan oikein mukavat väljät tilat ainakin yhdelle. Sisäteltan leveys on 110 senttiä, jolloin sinne yksi henkilö koiran kanssa majoittuu kyllä oikein mukavasti. Itellä tämä teltta on käytössä aina koiran kanssa retkeillessä on nyt ollut, koska täältä löytyy hyvin tilaa sitten niin kuin koiralle plus itselle ja pienelle määrälle varusteita tuonne teltan sisäpuolella. Teltan sisältä löytyy 2 verkkotaskua, jolloin sinne saadaan vähän järjesteltyä pientä tavaraa. Sekä löytyy 2 renkulaa tuolta sisäteltan katosta, johon saadaan vaikka pikkusen jotain tavaraa kuivumaan. 2 retkeilijälle tämä teltta on kyllä hyvin ahas, koska sisäteltta on vain 110 senttiä leveä. Toki mahtuu sinne nukkumaan, mutta ei sillä sitten kyllä paljon mitään muuta mahu oleskelemaan. Mutta näin yhdelle henkilölle ja koiralle teltan sisätilat on kyllä niin kuin todella reilut ja hyvät, niin siellä mahtuu sitä aikaakin viettämään ja on mukava siellä sitten olla. Teltan oviaukot molemmilla puolilla löytyy tältä kyljeltä ja saadaan sitten aukastua tänne ylös asti, miten saadaan reilusti tilaa tänne telttaan menemiseen. Sekä sisäteltan saa täältä auki todella hyvin. Ja oviaukot löytyy molemmilta puolilta, jolloin tää on kyllä mahtava varsinkin lämpimällä kelillä, kun saadaan tosi hyvä ristiveto tai läpiveto tästä, kun koko teltan molemmat kyljet on käytännössä auki, niin todella hyvin ilma vaihtuu. Lisäksi sieltä ilmanvaihdon kannalta löytyy teltan päästä molemmilta puolilta löytyy läpät tuolta suojattuna, että sieltä ei sateen kanssa tai sade ei pääse sisään. Hyttysverkko on niissä, että sieltä ei ötököitäkään tule, sekä teltan etupää on tuolla niin kuin maasta irti, joten sieltä pääsee ilmaa tulemaan. Sekä teltan takapäästä löytyy sitten hyttysverkollinen tuuletusaukko, joka saadaan vetoketjulla sitten kiinni, jos oikein paiskaa lunta, vettä tuolta teltan jalakopäästä. Niin se ei sitten kastele tuota telttaa.
Joten ilmanvaihto tässä toimii kyllä tosi hyvin. Ja varsinkin lämpimillä ilmoilla tai kuivilla kelillä, kun saadaan tosiaan teltan kylyykin auki molemmilta puolilta, niin kondensiovesi ja kosteus ei ole kyllä teltassa ollut ongelmana. Ringstit 2. apsidi on jo hiukan isompi, jolloin siinä mahtuu juuri keittämään. Ei ole aivan niin varovainen. Ja teltassa on korkeutta jo tuossa apsidissa sen verran, että siinä ei ole semmoista niin kovaa palovaaraa. Edelleenkään en suosittele kyllä keittämään tässä, mutta se on paremmin mahdollista tässä kuin esimerkiksi Ringstit 1 Superlightissa, jossa apsidi on hyvin ahas. Mutta tässä se on jo mahdollista, mutta teltassa keittäminen aina omalla vastuulla ja valmistaja ei suosittele sitä tietenkään tekemään. Mutta summa summarum, Hellsport Ringstit 2 Pro, hyvät puolet. Tarpeeksi tilava yhdelle hengelle ja koiralle. Erittäin hyvä ilmanvaihto. Saadaan kyljet auki molemmilta puolilta. Vesi kyllä, ilma vaihtuu, ei ole tukala nukkua. Helppo pystyttää, nopea pystyttää. Löytyy kunnolliset kiristykset tuolta teltan päästä, että saadaan vaikka vähän kivikkoisemmassakin maastossa teltan pystyttäminen on helpompaa. Teltta on vakaa tuulessa, teltan muotoilu on hyvä, että se kestää kovaakin keliä. Näillä ihan avotuntureillakin vaelletaan, että kyllä kestää myrskyä. Mutta toki pystyttäessä teltan suunta pitää ottaa huomioon, että aina tuuleen päin on teltta. Sivutuuleenhan tämä on melkoinen purje tässä, että lähtee kyllä heilumaan sitten teltta jo kunnolla. Ja pakkauskoko on ihan maltillinen tälleen 2 hengen teltaksi tai 1,5 hengen teltaksi. Ja miinuksia, tai semmoisia selkeitä miinuksia on kyllä, että yksin, niin 2,2 kiloa, eihän se toki raskas ole, mutta se on siellä yläpäässä, että mitä 1 hengen majoite on järkevää kantaa. Minun mielestä, että sen kyllä kantaa, mutta 2 hengen, varsinkin jos on liikkeellä, kun teltan painoa saadaan jaettua toiselle metalliosat, toiselle kankaat, niin silloin kuorma on hyvin näppärä. Pakkauspussi on ehkä, voisi olla parempi. Se on tarpeeksi tilava kyllä, että sinne saadaan. Ja varsinkin tuohon ulkopuolelle kiristyksien alle saadaan kaaret laitettua paikoilleen, niin ne ei ole siellä teltan kanssa. Mutta se materiaali on minusta hiukan semmoista hepposta, koska ainakin omassa käytössä siihen on jo tullut pieni reikä, kun se vähän johonkin raapasi. Toki on käyttäjäkohtainen ongelma, kun se on rinkan ulkopuolella ollut, jolloin se on alttiimpi ollut sille naarmuille. Apsidi on hiukan pieni, eli siinä ei vielä se tavaroiden säilyttäminen kunnolla onnistu, vaan tämänkin kanssa kyllä semmonen pieni katos, sadeviitta tai erillinen vaate, DD Hammokin Magic Carpet XL tai vastaava, on erittäin hyvä pystyttää tähän telta apsidin etupuolelle, jolloin saadaan semmonen pieni eteinen tai katos, missä säilyttää tavaroita ja keittää sitten turvallisesti. Eli siinä on pieni miinus. Ja 2 hengen teltaksi tuo 110 senttiä sisäteltan leveys, niin ei kyllä minusta riitä. Että siellä kyllä on hyvin läheiset tunnelmat 2 henkilöä, jos tuolla nukkuu. Ja sisäteltta voisi olla himpun korkeampi, kyllä varsinkin pitemmälle retkeilijälle. Tämmöiselle lyhyelle kyllä riittää, mutta pitemmälle kyllä saattaa tulla vähän ahasta istuskella. Mutta kaiken kaikkiaan Ringstit 2 Pro on hintaluokassaan erittäin hyvä teltta, kohtuullisen painoinen, helppo pystyttää, vakaa tuulessa ja kyllä maisema-arvohan tässä on todella hyvä myöskin, että kun saadaan molemmat kyljet auki, niin täältä on kyllä tosi mahtavaa katsella maisemia. Mutta minulla ei tämä enempää tällä kertaa, ei muuta kuin kiitoksia minun puolesta ja seuraavaan kertaan. Heippa!